Niinpäkin Vihtori teki salaa pirtukauppaa. Niin poliisit meni joskus sitten tarkastamaan hänen tilojas ja teki kotietsintää. Ja yksi poliisi kiipesi katon päälle katsomaan. Vesikoulu oli täynnä varsavalaulupulloi. Eikä Viku tietänyt, kenen ne on. Ei hän tiedä, kenen pulloa jo siellä. Sitten Vihtori lähti Raumalle kerran ja otti tuo kaveriksi Salosen Reinon mukkaas ja menivät hakemaan satamasta sitten auton täyteen pirtuun ja tulivat sitten pirtulastiskaan. Se Vihtori sanoi, että mennään Raumalle kaupunkilla johonkin ravintolaan kaffeelle ja syömään. Ja tuo Vihtori ajoi autos ravintolan pihalla ja poliisi oli siellä sitten. Ja Vihtori sanoi, että tässä on hyvä paikka, kun poliisi pitää vaari. Se on just sillä.